Ottaahan nyt kuule jätkä ihan chillisti. Ei tässä nyt hätää ole tämän näköinen. No niin, jatketaan Reiskan elosen läpipelulta suoraan siitä, mihin viime episodissa jäätiin, eli täältä kaivoksesta tai tunnelista. Mikä lie? Ja sit voitais kyllä itse asiassa tarkastaa, mihin ollaan menossa seuraavaksi. Mural Cave. Joo, eli meidän pitäisi tuolta hakea tuolta pitäisi hakea se toinen. Lakeside Settlement. Voitais itse asiassa lähteä käymään kyllä tuolla nyttä. Kääntyä lioon sillä veneellä. Noin. Käydään oksaa tosta myyjän kautta. Heittäis turhat tavarat. Sinne voitais ainakin siitä uudesta pistoolista nyt luopua varastoon. Otetaan sekaan nämä. You've proven yourself reliable. Well then, what can I do you for? What can I do? I'll buy all, thank you. This is what I'm talking about. No näin on, näin on. Joo, tää voitais... Katsotaas mikä tää poweri yhtä. Onks kyllä enemmän poweria kuin tässä. Katsotaas. TMP, 20 tonnia maksas. Upgrade. Try that on for some. Taas siihen. Kymppitonnin ammokapasiti. Korjataas toi veitsi nyt ihan ekan. Good stuff, stranger. Anything else I can help you with? Olis meillä täällä mitään erikoista. Laser sight, high power scope. Years haven't been kind to us, I suppose. Eli katsotaas muuten napsaa ton kiväärin noi tota. If you want a fighting combat any time. No niin, eli tää heitetään nyt tonne storageen. Muuta meillä nyt ei oikeastaan olekaan. Olekaan mitä sinne voidaan heittää. No niin, sit lähdetään liikenteeseen. Menossa. Lake Settlementissä voitais käydä ennen kuin mennään hakemaan toi toinen muraali hässäkkä tuolta. Taas nää tynnyrit tästä samalla. Saadaan vähän koineja. Vähän huonosti kääntyy kyllä tää menee. Missä se laituri on jossain täällä. Saataiskohan mä toi fisuu tosta makuuteltua. Noni, liian otas biisistä. Black Bass, musta bass.
vähän pakkia tosta. No niin. Sitten mennään sinne laiturille. Hetkonen menkii semmonen tohi siitä. Jeesus, kun tää kääntyy niin huonosti tää vene. Ja se on tuon laijassa vielä kaiken lisäksi. Hyvä. Supermahtavaa. Pääsikö mä hiipiin tästä? Tämähän nyt kuule jätkää ihan chillisti. Ei tässä nyt hätää ole tämän näköinen. Tääpä. Semmosia kavereita, et ei tosikaan. Ei mut hei, onks tää nyt se paikka, missä me ollaan aikaisemmin käynyt jo on? Koska täällä on tää mökki. Täällä on tosi nyt ilmeisesti meininki vähän muuttunut viime näkemästä. Tuleekohan se ihan tänne loppuun asti toi? Aha. Sinä huomasit. Tota jo täällä. Vasemmalla päin on nähtävästi jotain noita, mitä ei olla kerätty, noita bonuksia. Ja ne on varmaan itse asiassa tuolla on ainakin yksi. Kun meillä ei viime kerralla ollut tota avainta meinaa, kun tultiin, niin tehdään pikajärjestely tänne. Ammuksia lisää. Lunker-passi pitäisi löytää. Eihän se nyt kuitenkaan ole se, mikä meillä oli. Ei. Tää on joku isompi. Isompi fishukkainen. The hell is going on here? Se oli kuollut. Katsoa sitten täältä ylhäältä. Aha, täällä on toinen. Toinen uhri. Small key. Tää käy varmasti just sopivasti sinne klipaastoon taas. Forest altar.
vetäis toi hervi tosta matkaa. Täällä olisi joku, se on tuolla, joo. Katsotaan, saako me kuupalla sen puotettua sieltä, ei tuhota ammuksia. Ei näyttävästi. No niinpä tietysti, kyllä. Älä viiti nyt, hei, come on. Toi doki. Tuleeko sieltä toinenkin? No, totta kai sieltä tulee toinen. Ai. Nyt voitais kuule liian ampua vaikka tänään. Älä viiti, kasvaako sieltä taas pää? Damn! Oliko siinä nyt kaikki? Meillä on tää avain tänne. Saadaan näitä avattua. Rannekoruhan se sieltä vaan tulla tupsahti. Ja talossa olisi vielä jotakin. Se on varmaan nyt se lipasto sitten. Lipasto. Missäs täällä se oli? Tossa. Gold bar. Sehän on mukavaa. Sitä näyttää, että täällä olisi vieläkin nyt joku tuolla. Onko se täällä puussa on? Sapphire. Niin, ei täällä nyt vissi muuta sit oo. Sit voitais lähtee heikulla. Menee takaisin päin ja lähetään sinne hakemaan sitä toista muraalia sieltä. Tää reitti vaan täältä takaisin. Katsotaas mihin suuntaan lähetään. Eli suoraan tonne päin. Samalla vähän häilyydä sitä isoa pissua, jos semmonen löytys. Saatais samalla hoidettua sit se tehtävä. Otetaas nää tynnyrit talteen.
tossa on nyt ihan joku peruskalaa. Hässäkkä. Ja nyt pitäis taas varmaan jostain sit löytää ne. Siinä on yksi. Onks toinen kun olevina on nyt toinen. Ja kolmas. Katsotaas minkälaisia näitä oli täällä. Yksi niistä, tämä toinen ja sitten pitäisi löytää vielä se yksi. Ei ollut se. Eikä tämä. Nämä kaksi nyt on ihan varmasti, niin se selviää melkein ihan kokeilemalla. Hei, toi oli muuta siellä ekassa mestas, mistä lähettiin toi. Mistä puuttu vielä se yksi pala, niin käydäänpä se paluumatkalla hakee sieltä. Saatiin kaikki. Ei muuta saatukaan. Tuolla oli vielä joku. Tuolla oli vielä joku. Noin. Miksi tää näyttää niinku edelleen punaista, ettei olta saatu? Saatu kaikkia täältä kerättyä. Kyllä täällä pitäisi nyt kaikki olla. Kaikki olla matkassa kyllä. Vai onko se noin kalat sitten? Kalat sitten, minkä takia se on. No niin, sit käydään hakemassa tuolta se yksi juttu ja sit lähdetään katsomaan, että mitä tapahtuu, kun availlaan sitä puslehässäkkää siellä tunnelissa.
ihan päädyssä, kyllä. No niin, ja sit pitäis varmaan vielä laittaa nää niinku oikeaan järjestykseenkin. Hem. Ei tästä kyllä nyt tuu niin. Noin. Jee! Mahtavaa! Se on kyllä Deprave Idolilla parempi olla hyvä hinta kyllä. Joku treasure vielä ollut. Käyväpäs toi vielä tuolta hakemassa, ettei se vaan jäänyt sit sinne, kun lähdetään uudelle seudulle. Sisään. Joo, se on siellä kellarissa nähtävästi. Mites mä nyt aikaisemmin huomattu tätä? Joo, se on täällä. Täältä hyökkää kohti joku kulma takaa. Ei hyökännytkään. No siinä oli jonkun journali. Niin, jokohan sitä oltais nyt valmiita lähtemään kohti seikkailua. Elikkä katsotaas, että mihin me piti mennä. Suoraan tästä Boathouselle ja sit siinä eteenpäin. Eteenpäin takaisin sinne. Itse asiassa mehän päästään suoraan tuolta täältä näin. Ei tarvi kiertää sitä pitempää matkaa sieltä. Sitten kun tietäis vielä, että kumpi näistä menee kumpaa käteen, niin sehän varmaan tietysti jossain lukee, mutta eihän myös täällä luettu. Menikö kerrastaan oikein? Onpa omituista. No niin, nyt saatiin siitä se lätkä. Condor 1 to Roos. I found the key to the church. Copy that. Now go get baby eagle. Right. No time to chat. I'm going in. Condor 1 out. Baby Eagle, I'm coming. Leonidas tulee pelastamaan baby kotka. Ja katsotaas nyt, että päästäisimme ostaa suoraan sinne. Kekähän meistä tää on. Ei siinä muuta sit, kun lähdetään tutkimaan. Ja
Jees, me voitais tää episodi jättää tähän ja lähdetään ensi jaksossa etsimään Baby Eagle ja nyt saatiin kirkkoon se avain ja päästään sinne sisälle. Kiitoksia, kun kattelitte ja muistakaa jättää kommenttia ja painaa tykkää-nappia ja laittaa kanava tilaukseen, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Se on täysin ilmaista. Mut joo, hei, palataan ensi jaksossa ja se on morjens!